Niin, Pyry, tuo kahville. Joo, tullaan. Kohta jäähtyy, tää on aika viileä keli. Näin aamussa. Se on vilposta. Se on vilposta. Joo, ole hyvä. Käytätkö mausteita? Maitoa voisin ottaa. No niin, tossa. Kiitos. Siitä maitoa. Ja tosta pulloa. No niin. S ei ota vielä. Tässä saa kohta maistiaisen. Käpsiin. Istutkos? Hyvä. Kyllä muuten täällä Tarvolassa aika hyvät reitit. Ollaan tuohon kympillekin nyt valot saatu ja kyllä täällä kelpaa lenkkiä tehdä vaikka millä välineillä. Lunta kun ei ole, niin juosten tai kävellen tai vaikka pyörällä ja talvella sitten tietenkin suksilla. Löytyy lyhyempää reittiä ja sitten vähän pitempää reittiä, niin mikäs täällä. Ja sitten ollaan tää hieno uusi laavukin tänne saatu vasta keväällä. Täällä on puitteet kunnossa. Niin, se oli viime kevät, kun tää rakennettiin. Kyllä. No, hieno tulisia on kyllä. Oh. Puuhuoltoahan täällä ei ole, että tänne täytyy itse tuoda puut tullessaan. Niin, no sepä se. Niin oli meilläkin repussa muutamat klapit, niin sehän tuo vaan lisää toleranssia. Näin, vähän painoa laittaa. Vähän lisää tehoa harjoitukseen. Niin, termarin lisäksi sinne. Nimenomaan. Mitäs, sulla oli joku hyvä tarina? Joo, mehän aika paljon tässä näissä maastoissa S:n kanssa ollaan liikuskeltu ja sattui tossa, kun S oli vielä semmonen parin kuukauden vanha pieni karvapallero ja muistutti enemmän semmoista kaupan hyllyltä haettua pehmolelua. Ja me jätettiin auto tonne museotien varteen ja lähdettiin sitten aamulenkille tänne ja oltiin palailemassa takas autolle, niin sillä välin oli tullutkin osastollinen varusmiehiä siihen tien varteen tekemään omia harjoituksia. No mitä siinä sanoi vaan, että anteeksi häiriö, että meidän täytyy tästä nyt mennä, että auto on tuossa 100 metrin päässä. No eipä siinä, se oli sotatoimet silkertaa seis ja kaikki pöllähti ja pelmahti siihen S-rapsuttelemaan. Siellä kouluttajaa myöten kaikki ja aikamme siinä sitten koira-asioita höpöteltiin ja me päästiin jatkaa matkaa ja sotatoimet jatkuu. No niin. Tuli siinä kohtaa mieleen, että olisikohan noissa koiran pennuissa semmoinen ratkaisu noihin maailmalla riehuviin sotatoimiin. Voisi muuten hyvinkin olla. Joo. Aivan hyvin. Tiesitkö muuten, että on erinomaisen hyvät sieni- ja marjamaastot tässä? No näin on kuullut, joo. Näin on kuullut. Joo, me käydään paljon sienessä täällä ja mustikoita keräillään. Ja se nyt ei tietysti ole mikään semmoinen varsinainen vauhtilaji, tuommoinen sienestäminen ja marjastaminen, mutta täytyy muistaa aina välillä vähän niin kuin pysähtyy semmoista mielenliikuntaakin tekemään ja aistii ympäristöä ja näkee ja kuulee kaikenlaista. Kannon nokassa vähän aikaa istuu, niin on monta kokemusta rikkaampi. Kyllä, ja kyllähän toi ihan sienestysmarjastus, niin kyllä se ihan hyötyliikunnasta. On, se on niin kuin tuossa metsämaastossakin, kun kuulet, niin koko keho on käytössä silloin, että joudut sitten tasapainoaistia käyttämään ja se on kyllä ihan on havainnut, että semmoista tehokasta ja mukavaa kokonaisvaltaista liikuntaa ja mieli virkistyy, paineet laskee ja otahan pullaa. Otetaan pullaa. Ota kässä ja vähän pullaa. Ja tästähän on tehty paljon myöskin tutkimuksia, ihan tieteellisiä tutkimuksia, että miten tuommoinen luontoympäristö vaikuttaa ihmisen kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Että siellä just niin kuin on todettu, että jo pienikin luonnossa vietetty aika niin kuin laskee verenpaineita ja sykettä ja näin poispäin. Että kyllä siinä niin kuin ihan vinha perä on. Ja varsinkin lapsilla niin olisi tuommoinen ihan metsäliikunta olisi tärkeää, kun ollaan vielä siinä kehitysvaiheessa, että koordinaatio, kehon koordinaatiokyky ja tasapainoelimet ja näin pois, kun on kehitysvaiheessa, niin niistä on paljon tutkimuksia, että minkälainen hyöty niistä on lapsille. Kyllä. Liikkukaa luonnossa. Hörpä taas tästä, niin päästään eteenpäin ja uudet seikkailut odottaa. Nimenomaan. Joo.